Miten talo voi olla terve? Ihan samalla lailla kuin ihminenkin. Sen sisällä ei ole bakteereja, ei tauteja, eikä se lahoa pystyyn. Talo sairastuu, jos sen sisällä on jatkuvasti liikaa kosteutta ja lämpöä. Talon rakenteisiin alkaa syntyä home- ja bakteerikasvustoja. Nämä ovat haitallisia ihmisen terveydelle ja ne lahottavat talon rakenteita. Oikein toteutettu ilmanvaihto pitää talon terveenä, mutta miten oikea ilmanvaihto toteutetaan? Aloitetaan perustuksista. Talon rossipohja on kylmä tila. Kosteus kerääntyy pisaroina rakenteisiin, jos sitä ei kuivateta tuulettamalla. Talon alapohjaan asennetaan joka seinustalle rospaalut. Lisäksi alapohjasta rakennetaan tuuletusputki katolle. Tuulesta syntyvän paineen avulla saadaan ilma virtaamaan alapohjasta tuuletusputkeen. Tuuletusta voidaan ohjata myös koneellisesti korvaamalla tuuletusputki huippuimurilla. Maaperästä voi myös nousta radioaktiivista kaasua, radonia. Tuuletuksen avulla myös se poistuu alapohjasta. Talon keskiosassa on lämmin tila, huoneet, keittiö ja kylpyhuone. Huoneiden tuloilmanvaihtoon riittää korvausilmaventtiili, jonka avulla sisään pääsee puhdasta ilmaa. Ilma liikkuu talossa kohti talon poistoilmaventtiilejä. Näitä on muun muassa kylpyhuoneen katossa, WC-tiloissa ja keittiössä. Ilmavirta kuivattaa kosteat tilat ja samalla vaihtaa huoneiden ilman raikkaaksi. Huippuimuri tarvitaan paineeron aikaansaamiseksi. Ilma ei liiku ilman paineeroa. Siksi voidaan sanoa, että huippuimuri on tärkein asia rakennuksen terveyden kannalta. Keittiössä ruoanlaitossa syntyy vesiöyryä, rasvankäryä ja hajua. Jos näitä ei poisteta, ne kertyvät rakenteisiin kosteudeksi ja liaksi. Kuten huoneissa, myös keittiössä tulee olla korvausilmaventtiili, josta sinne saadaan hapekasta ilmaa. Tämä ilma liikkuu kohti keittiön liesikupua, kun katolla oleva huippuimuri saa aikaan imun ylöspäin. Syntyvä ilmavirta sekä kuivattaa että ohjaa orgaanisia yhdisteitä liesikuvun suodattimiin. Viimeisenä on katto. Sisäkaton ja ulkokaton väliin jäävä tila on niin sanottu kylmä yläpohjatila. Kuten muistamme, kylmään tilaan kondensoituu vettä. Jos sitä ei kuivateta, se kertyy rakenteisiin. Rakenteet homehtuvat ja lahoavat. Rakennettaessa katto- ja seinärakenteen väliin tulee jättää rako, jotta ilma pääsee yläpohjan tuuletustilaan. Katolle asennetaan kattotuuletusventtiili. Tuulesta syntyvä paine saa aikaan ilmanvaihdon katon tuuletustilassa, jonka avulla ilma pääsee pois yläpohjasta kattotuuletusventtiilin kautta. Kattotuuletusventtiili estää myös sateen pääsyn sisään. Jos talossa on harja, voidaan katolle asentaa harjatuuletusventtiili. Molemmat venttiilit on muotoiltu näyttämään kattorakenteen osilta. Näiden osien avulla yläpohjaan saadaan ilmavirta, joka kuivattaa pois kosteuden. Huoltamalla taloasi sen käyttöikä pitenee ja arvo säilyy. Jo pienillä muutoksilla ilmanvaihto tehostuu ja rakenteet pysyvät kuivina. Lue lisää osoitteesta vilpe.com.